Joona Rantala, Ruotsi-ottelu tauonnut Sveitsin EFT-turnauksessa. Niukka tappio rankkareilla. Tiukka analyysi ottelusta. Aika kaksijakoinen fiilis jäi kyllä pelistä. Välillä oltiin tosi hyviä ja välillä sitten aika tosi huonoja. Sellaisia julmaisia mokia aika paljon tuli, kun niistä kaverissa rauttaa. Aika kova kädellä. Jotenkin tuntuu, että varsinkin kahdessa ensimmäisessä erässä niin oli aina eka kymppi oli teidän ja toinen kymppi Ruotsi ja sitten toisessa erässä ehkä vähän toisinpäin. Joo, sellaista se vähän oli. Me saatiin eka kymppi hallita palloa ja sitten takakymppi, niin alettiin hukkaa sitä ja vetelee 6-7 paikoista. Ja hukattiin palloa ja sitä kautta Ruotsi päästä tain peliin. Niin pitää parantaa. Teillä on kuitenkin peli ihan kohtuullisesti ainakin tehojen puolesta sujunut tuolla niin sanotulla NST-ketjulle tuttuja kavereiden kanssa. Kerro vähän siitä. No on, siinä on hyvät kemiat on kohdallaan. Nyt vaan meidän pitää vähän puolustus saada kuntoon, niin sitten on kaikki kunnossa. Huomenna sitten vielä EFT-turnauksen päätösottelu. Mitä asioita pitää lähteä parantamaan? Just se pallovarmuus on sellainen, että pystytään sen pallon kanssa vaihtamaan välillä, ettei tarvitse roiskuttaa joka paikassa.